Tervetuloa kanavalle. Mä oon täällä Mamissa. Haastattelen yhtä henkilöä täällä tarjoulukunnasta. Oletko sä emäntä täällä tai omistaja? En ole emäntä enkä omistaja. Meidän omistaja on Marko Rauhalla tuolla keittiössä tänään myöskin. Mikä sun titteli on? Mä oon Leila ja mä oon niinku salivuoroesimies. Kyllä, kyllä. Teillä on huikea meininki täällä. Onko tää tämmöistä lounalla aina? No siis sanotaanko, että joulukiire ehkä suurimmillaan tällä hetkellä, mutta vilkkaita lounaita on kyllä ympäri vuoden. Kyllä, joo. Siinä mielessä hyvä, että mekin varattiin pöytä tuossa noin. Ja te menette sitten kiinni tässä joulunpyhiksi ja sen jälkeen tuonne tammikuuhun asti jonnekin olette remontissa. Joo, me ollaan niin kuin, jouluna kiinni, ollaan joululomalla henkilökunta ja sitten samalla remontoidaan, laitetaan kolmas vessa menee ja vähän lisää vaatimustilaa. Niin no niin, joo. Miten vanha rakennus tämä on, tiedätkö yhtään? Puhutaan yksi Turun vanhimmista. Tässähän on tuossa 1600-1700-luvulla ollut ensimmäisiä vajataloja Suomessa. No niin, hei, tsemppiä tähän vielä loppukauteen, mitä tässä on, ja kiitoksia haastattelusta. Olkaa hyvä, tulkaa herkuttelemaan. Tullaan, kiitos, moi. Thank you.